Aha, terve taas. Tuossa viimeksi esittelin tuon, tai mediassa, jossa esittelin tuota lämpötykin käyttöotto, niin tuossa on monet vinkkailijat, että sillähän pystyisi paistamaan makkaroita täällä hallissa. Niin rupesi mieltä kaihertamaan, että voiko tosiaan, olisiko se mahdollista, sillä pystyisi grilloamaan makkaroita. Kyllähän siinä lämpö riittää, mutta lähinnä, jotta maistuu, kun ne miten polttoöljy, kun se käyttää polttoöljyä tuossa lämmitykseen, niin maistuu, kun ne miten polttoöljy. Mulla on tässä, niin mä on ihan tavallisia noita popsin nakkejaan. Ihan tavallisia, ei mitään kamerarikkiä, vaan nämä on ihan tavallisia popsin nakkia. Pistän tuossa koneen pialle ja paistan tuossa muutaman nakin. Niin katsotaan tullako niistä syötäviä vai onko ne maistukko ne polttoöljy. Eipä siinä muuta kuin tykki jylisen kokkeilemaan. Se tuossa vähän aikaa lämmetä, niin tällään kärskyt siitä vähän pois. Tässä tuu tuo liekki ja lämpii. Maistuu aina. Ruvetaanpas maistele. Hyvän näköisiä nakkia, ei siinä mitään. Mutta nyt tärkeintä, miltä ne maistuu? Onko näissä polttoöljyn käry? Tässä tuosta sinappia ja... Sinappia.
minkälaista polttoöljyn käryvä on. Hyviä nakkoja. Tässähän onkin hyvä tällä hallilla, kun vaikka vuortia rassoa rupee heukomaan, niin talvella niin pistää perkele vaan niin nakkia tuohon niin hetkessä syötäveen. Maistuis varmaan sullekin. Minkälaista polttoöljyn makua? Eikä käryä tule tuohon. On hyvä. Hyvänmakuisia nakkoja. Kiitoksia vinkistä. On hyvä vinkki, perke. Hyviä nakkeja on paljon. Meillä on noita teidän muutamat lissepaista. Vielä on jäljellä tuossa. Sinappiakin on vielä. Ja lämpö piis. Lämpöpiisso on siellä mökissä nyt. Ja nakit paistuu, sehän on toki tärkeä. Mutta toimiva systi. Paistan muutamat nakit vielä. Lisäksi tänne hallin tullaan semmonen mukava paistetun makkaran kärry.